sukat. Vähän kolumneja tuolla. Ja Lemas lähtö. Lemas lähtö. Ja 8 minuuttia alkaa nyt. Car is ready to start. Thank you.
ja 4 minuuttia, 4,5 minuuttia ajettu Santamäen vankeusjohdosta. Nyt on Konttila Alko, saa edelleen olla palkkaista. Mikko oli miljoona. Miki, Mikko ja Vakiekku. Siellä sitten vielä. Ja nyt on tiukka. Aika kolmassa tasassa siellä siitä tulee. Sekunnit. Sieltä Mikko tuli maaliin.